No niin, pojat. Tämmönen video aihe, että kaikki ihan keräilee ynnä muuta kaikkea. Minäkin aikoinaan nuoruutena yli 25 vuotta sitten keräilin tiettyjä juttuja. Nyt kysymys kuuluu, että montako kappaletta täällä on? Mä joskus niitä laskin, mä en muista näitä määrää, mutta niin. Täällä on pullon korkkeja. Ilmeisesti on karhu ollut, putkaisen terveisiä, karhu on ollut kova merkki aikoinaan. Ja Sandersi totta kai. Jos joku väittää muuta, niin se puhuu sitten palturia. On myös olviakin, mutta toista puresta karhun korkkia kovasti tullut. Tullut sitten joo. Mikähän korkki tää on? Todella kovin on punaista karhua juotu kyllä juu. Murmur. Pannaan sinne yksi korkki lisää. Noin. Montako kappale täällä on? Mä laatikonkin joutunut pari kertaa korjaamaan. Tämmönen juttu. On täällä muuten, oho, koffin korkinkin löytyy. Mikäs toi on jo? Carlsbergiäkin. Oi oi, Trapin kultaa, punaista on kovin. Ja Urhookin. Semmosta. Ei mulla taas muuta.